Ei olekaan vähän aikaa tehty tälle yhtään mitään. Tää on vähän eri paikassakin tässä pihassa silloin. Kun sain sen viimeksi käymään, niin siirsi sen tänne näin. Nyt tarvis tehdä tämä vaatehuone tänne. Vaatehuonet varten mä kävin ostaa vähän tarvikkeita. Eli mä kävin tuommoista mattoa hakemassa. Tää tulisi sinne niinku sisustaksi. Tää on nyt eri mattoa, mitä mä oon käyttänyt muualla sen takia, että se on sileä tämä taustapuoli. Tuossa mulla on tää on sitä, mitä mä käytin siinä etutilassa, mutta täällä on tämmöiset nypyt toisella puolella, niin se on vähän huonompi liimata. Ja liimaahan mä ostin jotain tällaista. Toi mukaan pitäisi olla ihan kuranttia tavaraa. Sitten mä ostin venelakkaa, näihin kaikki vaneriosiin, pari sivällit. Tänne se tarvitsisi se vaatehuone sitten tehdä. Eli mä ajattelin tehdä tohon pienet sivuvanerit ja sitten se kangas vaan tänne liimataan. Ei tasotella mitään sen enempää, vaan suoraan vaan liimataan se tänne. No niin, nyt mä mittailin tätä niin, että tulisi tohon noin se levy. Näkyy, että se kaartaa tuolla vielä tuolla päädyssä alaspäin, niin siitä tulee vähän kaaravaa tosta alaosastakin ja yläosasta. Siinä on mun mittaustuloksia. Katsotaan millaisen mä saan aikaiseksi. Siinä olisi nyt toi alalinja. Vedetään C2. Ja niin. On vähän vinossa. Täytyy ottaa vielä hiukan matalammaksi sitä. No niin, nyt se meni sinne. Täytyy vaan katsoa, että mä en oo tehnyt siitä aukosta niin iso, että tää näkyy nyt siitä aukosta. Sitten se täytyy ottaa vielä tonne syvemmälle, eli sitä täytyy vieläkin tehdä sitten matalammaksi. Täytyy hakea se palikka. Joo, sen näki heti, että tuli liikaa tänne, mutta nyt se menee tonne ihan sivuun asti. Tommonen toinen. Tähän toisella puolella, eli se on siinä. Mä mietin, että millä mä laitan kiinni se. Mulla ei ollut kulmarautoja, mutta mulla oli tämmöstä kulmapeltiä, niin mä laitan tämän siihen niin mä saan sen pysymään paikallaan, koska käytännössähän tää tulee pysymään paikallaan sitten toi maton kanssa, kun se liimataan sinne. Niin. Noniin. Nyt mä otan sen vielä irti ja mä liimaan tohon saman tien sitä kangasta sillä, että se tulee tuolta vähän yli ja tuolta vähän ylitte ja sit mä liimaan ne kankaat tähän näin. Niin, sit tosta tulee siisti tosta reunasta. Noin. Liimat pinnassa ja sit vaan painetaan noin palaset kiinni. Siellä olisi sivupala paikallaan. Tosta vähän hörsöttää, täytyy katsoa millaisen leikkaa sitten, kun tähän tulee se paneeli, niin parempi, että on vähän ylimääräistä. Nyt pyyhkäsin toi katon backcleanin kanssa. Ja sit mä laitan toi alaosamaton siihen. Siihen mä piirustelin nyt se alapinnan. Tää on etureuna, se on hiukan leveämpi täältä etureunasta ja sit se kapenee sinne. Siis niinku kaapin etureuna. Toi on auto etureuna tuolla, niin se on siellä vähän kapeampi. Niin tosta palasesta pitäisi nyt tulla sit se lattiaosuus ja toi kääntyy nyt sieltä sitten taas niinku pystyy, jolloin sitten kun mä teen se katon, niin mä liimaan sen sitten taas toinen läpän päälle. Noin. Tää on semmoista, että tykkään kun tätä vähän postuttaa tätä liimaa, niin tulee vähän äräkämpää. Noniin. Nyt se on siellä korinlan kanssa liimauksessa. Ja tuohan kuivuu varmaan 10 minuutissa muistaakseni. Täytyy katsoa vielä.
Noniin. Se on kuivahtanut sinne se liima ja sitten otetaan tosta yläosasta vielä mitat ja tehdään sinne palanen. Aikamoisen väännön jälkeen. Mä yritin sitä saada tonne pysymään kaiken näköisen pahvilaatikkovirityksiin, mutta ei. Sitten mä kävin hakemassa kaikki vieraspetivaatteet ja niin kuin tosta edes näkyy, niin sit meni jo vähän osa koristetyynyistäkin. Tuossa sisällä ollaan varmaan tyytyväisiä, kun sohvatyynyt on täällä näin liimausta pidättelemässä. No niin, nyt onkin mielenkiintoista, kun on saanut tuolla kuivua. Niin kummosen pettymyksen valtaan mä joudun, kun mä otan ne pois tuolta. Ai. No ainakin ne irtoo sieltä. Mä en oo liimannut vielä näitä koristetyynyitä. Se on ok. Entäs tää vieraspeitto? Sekin irtoo. Ja yksi vieras tyyny. Sekin irtoo. Tässä on silti vielä kaikki pettymyksen mahdollisuuden. Siitähän tuli tosi hyvä. No. Ei sinne nyt ihan susi huono tullut. Pitää miettiä, että lähteekö sitä korjailemaan mitenkään vai. Kasaillaan vähän tätä. Siellä näkyykin mukavasti noi rypyt tuolla vaatehuoneessa, mutta ne on nyt sit semmoset. Mä pääsin tohon nyt paikalleen. Me jossain vaiheessa mainittiin, että se jää tuolta ylhäältä vähän vajaaksi, mutta ei se vajaaksi sen enempää jäänytkään, vaan siihen jää tommonen painauma. Katsoo, jos jossain kohtaa siihen jotain keksii. Mut nyt tähän, mulla on tässä tää ovi matkas mukana. Teipataan se tohon, mulla jos sarana, niin teipataan se siihen paikalleen, niin katsotaan millainen se istuu. Ja sit tarvii tohon kohtaa tehdä pieni tuo noin listanpätkä, jotta sitten kun tähän tulee se keittiö sivulevy, niin sitten se menee tohon nätisti. Noin. Siellä on maalarin teipiltä toi yläosa kiinni. Se edustaa niinku pianosaranaa tuolla ylhäällä. Sehän istuu sinne ihan suht koht nätisti.